Moro, mä oon Oskari. Tänään meillä on testissä Eposi uudet Hocus Pro-pelikuulokkeet, jotka on saatavilla sekä suljetulla että avoimella rakenteella. Itse kuulokkeiden arvio lisäksi tällä videolla käsitelläänkin myös uuden rakenneratkaisujen ominaispiirteitä sekä siitä, mitä etuja ja haittoja niillä keskimäärin on suhteessa toisiinsa. Epos on määritellyt sekä suljettujen Hocus Pro Closed että avointen Hocus Pro Open-mallien suositushinnaksi 179€, mutta ainakin käytännössä Suomessa hintataso näyttäisi asettuvan 200€. Nämä Eposin Hocus Pro-kuulokkeet yhdistyy tietokoneeseen ihan perinteisellä 3,5 mm kaapelilla, eikä tuettuna ole minkälaisia langattomia yhteyksiä. Epos ei myöskään toimita mukana minkälaista USB-äänikorttia, eli ihan noiden ominaisuuksiensa perusteella noi sijoittuu omassa luokassaan selvästi aika kalliiseen päähän. Selvästi korkeahkon hintansa vastapainona noi Hocus Pro on kuitenkin rakenteeltaan varsin jämäkän ja laadukkaan tuntuiset. Metallista pääpantaa lukuottamatta noi kuulokkeet on kokonaan muoviset, mutta toi muovi tuntuu laadukkaalta, eikä tossa oikeastaan minkälaista halpaa tunnetta tai nitinä tai natinaa muutenkaan tule. Meille tosiaan saapui näistä Hocus Proista sekä Open että Closed mallit, joista meillä nämä valkoiset on avoimet ja nämä tumman siniset on puolestaan suljetut. Molemmista kuulokkeista näiden kahden värin vaihtoehto oli siis saatavilla myös tumman vihreä vaihtoehto. Tiivistettynä tämän suljetun ja avoimen välinen ero tarkoittaa siis sitä, että avoimessa tämä kuulokekupin taustapuoli on avoin, eli sillä on tällainen ritiilä, jonka kautta pääsee ilmaa liikkumaan ja suljetussa se taas on suljettu. Tämä vaikuttaa siihen, miten tuo kaiutielementti tuolla kuulokkeessa pääsee soimaan, ja sen myötä se vaikuttaa myös siihen soundiin, minkä sä itse kuulet, mutta tarkemmin noista soundieroista sitten vähän myöhemmin. Tuon kuulokkeiden toistama äänen lisäksi tuo rakenne vaikuttaa myös muihin asioihin, jotka voi vaikuttaa siihen, haluatko itselle avoimet vai suljetut kuulokkeet. Ensinnäkin avoimet kuulokkeet hengittää paremmin, eli siellä pääsee siis vaihtumaan ilma, koska tuossa on tuo ritilä, jonka läpi tuo ilma pääsee ihan suoraan liikkumaan. Tämän seurauksena sun korvat ei lämpee avoimissa kuulokkeissa keskimäärin yhtä paljon kuin suljetuissa, minkä myötä sun korvat ei välttämättä sitten myöskään hikoa. Toki tämä on aina henkilökohtaista, hikoaako korvat suljetuilla kuulokkeilla vai ei. Lisäksi tulee ottaa huomioon, että myös muut materiaalivalinnat kuulokkeissa ja se itse kuulokkeiden toteutus vaikuttaa siihen, kuinka paljon ne korvia lämmittää. Toiseksi toi rakenne vaikuttaa siihen, miten sä kuulet sun ympäristön ääniä. Eli ymmärrettävästi suljettu kuuloke umpinaisena vaimentaa selvästi enemmän ympäristöääniä, kuten tässä on kuultavissa. Suljettu rakenne estää ääniaaltoja pääsemästä korville asti, ja tiivisti istuvat suljetut kuulokkeet riittääkin usein hävittämään pienempiä ääniä jopa kokonaan. Avoimet kuulokkeet puolestaan päästää ympäristöääniä selvästi enemmän sisäänsä, koska siinä sun korvan ja ulkoilman välissä ei ole yhtä paljon materiaalia. Avointen kuulokkeiden vaimentava vaikutus jääkin hyvin minimaaliseksi ja muutosta tapahtuu lähinnä siinä, mitkä taajuudet ulkomaailman äänistä korostuvat ja mitkä ei, eikä se itse ympäristö oikeastaan hirveästi hiljene. Äänekkässä ympäristössä pelaaville tämä voikin olla syy valita suljetut kuulokkeet avointen sijaan, sillä avoimilla on hankala koittaa keskittyä ääniin, jos ympärillä on meteliä. Toisaalta tämä sama äänieristys toimii myös sun omaan ääneen, eli suljettujen kuulokkeiden kanssa sä kuulet itses huonommin, jos sä puhut tuohon mikkiin. Sen myötä monet voi kokea avoimet kuulokkeet luonnollisemmiksi puhuttaessa, ja ainakin mä tykkään paljon enemmän puhua avointen kuulokkeiden kuin suljettujen kanssa. Tämä sama äänen vaimentuminen koskee myös kuulokkeesta ulospäin kuuluvaa ääntä. Eli suljetusta kuulokkeesta tuota ääntä ei juurikaan kuulu ulos, vaan se on aika hyvin vaimennettua ja se ei pääse karkaa sun korvilta mitenkään kauas. Avoimista puolestaan tuo ääni vuotaa aika vahvasti ulos, ja kaikki sun ympärillä tulee kuulemaan, mitä sä kuuntelet. Se ääni, mikä kuulokkeesta tulee ulos, ei ymmärrettävästi kuitenkaan ole kovin äänekäs, koska sä et itsekään kuuntele niitä älyttömän kovalla, koska ne on niin lähellä sun korvia, vaan se on enimmäkseen sellainen sun vieressä istuvia tai olevia häiritsevää, eikä se mitenkään sun talossa olevia kaikkia asukkaita tule herättämään. Tämän avoin suljettu välisen erottelun lisäksi ainut rakenteellinen ero näissä kuulokkeissa on korvapehmusteet. Avoimessa kuulokkeessa käytössä on tällaiset kokonaan kankaiset pehmusteet, jotka on ainakin mun korville tosi miellyttävän pehmeät. Noi kankaat itsessään ei juurikaan vaimenna ääniä myöskään ympäristöstä, joten myös niiden myötä nämä avoimet kuulokkeet tulee vuotamaan enemmän ympäristöääniä sisään. Suljetussa kuulokkeessa puolestaan käytössä perinteisemmät keinonahkaiset pehmusteet, minkä myötä nämä myös vaimentaa siltä osin paremmin ympäristöääniä. Tässä päätä vasten tulevassa osassa näistä pehmusteista Epos on päätynyt käyttämään keinonahkan sijaan tämmöistä mokkamaisen pehmeätä materiaalia, mikä parantaa näiden tuntumaa huomattavasti, eivätkä nämä sitten hiosta yhtä paljon kuin kokonaan keinonahkaiset pehmusteet. Nyt kun näiden mallien rakenteelliset erot on käsitelty, niin jatketaan siitä, mikä näissä on yhteistä.
Molemmat kuulokkeet tarjoavat metallisen pääpannan pehmusteeksi tällaisen suhteellisen ohuen keinonahkaisen pehmusteen, joka on kuitenkin täysin riittävä pitämään nämä kuulokkeet oikeasti mukavana pitempiäkin ajanjaksoja. Tuossa pannassa on myös mukavan paljon säätövaraa, ja mun omassa päässä se säätö oli noin tuolla puolivälin tienona, eli isommallekin päälle nämä voi sopia aika hyvin. Huomioarvoisena seikkana nämä kupit kuitenkin puristaa sivuuttaessuunnassa päätä kohtalaisen paljon heti paketista otettaessa, mikä voi joillekin aiheuttaa epämukavuutta, mutta ei mulle ainakaan ollut liiallinen. Oikeaan kuulokkeeseen valmistaja on sijoittanut äänenvoimakkuus rulla, jossa on tämmöiset pienet pykälät tarttumispintaa varten. Toi rulla pyörii mukavan helposti ja sitä on kätevä käyttää. Vasemmassa kuulokkeessa puolestaan tuota rullaa vastaavalla paikalla on mikrofoni, jonka ylösnostaminen mykistää sen ja alasnostaminen ottaa taas mykistyksen pois. Mikrofoni on myös irrotettavissa ja sen kiinnitys tapahtuu mielenkiintoisesti magneeteilla, minkä myötä irrotus on helppoa ja takaisin laittaminen on helppoa, mutta siitä huolimatta tämä pysyy myös todella hyvin paikallaan. Epostoimittaja kuulokkeita on mukana myös tällaiset vaihtolätkät tuohon mikrofonin tilalle, joiden kanssa nämä näyttää hyvin tavanomaisilta isommilta kuulokkeilta, jos näitä vaikka haluaa käyttää ulkoilmassa, jolloin toi mikrofoni voi olla vähän häiritsevä. Painikkeita näissä kuulokkeissa ei siis ole ollenkaan, vaan täällä vasemmassa kuulokkeessa on tuon mikrofonin lisäksi vaan ainoastaan tämä paikka tälle kaapelille, joka näissä on irrotettavissa. Epos käyttää näihin kuulokkeisiin menemässä päässä tällaista omaa pientä liitäntäänsä, mikä on väistämättä pienoinen miinus, sillä sen myötä täytyy ostaa juuri näille kuulokkeille tai vastaaville tehtyjä kaapeleita. Suoran paketissa toimitetaan kuitenkin kaksi kaapelia, joista molemmat on pinnoitettu tuollaisella kankaalla. Toisessa on tarjolla 3,5 mm kompoliinta esimerkiksi pelikonsoliohjaimien kiinnittämistä varten, ja toisessa puolestaan on kaksi 3,5 mm liitäntää, jossa toisessa tulee ääni kuulokkeille ja toisessa mikrofoni. Toi kangaskaapeli itsessä on tyylikkään näköinen, mutta valitettavana miinuspuolena se ottaa tosi helposti rohinoita myös itse kuulokkeeseen asti, eli sen kanssa täytyy olla aika tarkkana, ja pahemmin nuo rohinat vielä kuuluu suljetussa mallissa. Mutta miten sitten muuten näiden kuulokkeiden äänenlaatu? Se tosiaan erottuu näiden kahden välillä aika selkeästi näiden rakenneratkaisujen myötä. Molemmissa on pelikuulokkeille tyypillinen bassokorostus, mutta siihen ne yhtäläisyydet aika pitkälti näissä jääkin. Suljetussa kuulokkeessa on bassoa todella paljon, kuten taajuusvastekäyrästäkin on nähtävissä. Basso onnistuu olemaan kuitenkin sinänsä jämäkkä, eikä se suoranaisesti leviä kaikille muille taajuuksille suttuisena mössönä, mutta sitä väistämättä ainakin mun omaan makuun liikaa, ja esimerkiksi musiikin kuuntelun se muuttaa selvästi sitä musiikin luonnettakin. Pelaamiseen toi bassokorostus kuitenkin toimii kohtalaisen hyvin, ja esimerkiksi aseessa on todella paljon tunnelmaa, samoin kuin myös räjähdyksissä. Osa ihmistä tuosta bassosta voi tykätä toki myös musiikissakin, mutta missään nimessä kovinkaan neutraaliksi tai luonnolliseksi tätä alapääntoistoa ei voi sen kanssa sanoa. Keskitaajuuksissa ja siitä ylöspäin Hocus Pro kuitenkin toistaa äänet hyvin, miellyttämään tasaisesti ja erottelevasti, vaikka tuolla alakeskitaajuuksessa ennen bassoa kuoppaa onkin. Tuossa yläpäässä kautta yläkeskitaajuuksessa näissä kuulokkeissa on aika selkeitä korostusta, minkä myötä esimerkiksi suuntien tunnistaminen peleissä on kohtuullisen helppoa. Mutta sen jälkeen nuo ihan ylimmät yläpäät sitten puolestaan on selkeästi vaimeemmat, minkä myötä yleissoundi näissä kuulokkeissa on kohtalaisen lämmin. Avoimissakin Hocus Proissa on olemassa selvä bassokorostus, mutta se ei ole lähellekään yhtä radikaali kuin noissa suljetuissa. Jo ihan avoimen rakenteen myötä basso on aina suljettua jonkin verran hillitympi, minkä se sitten olla aivan alimmissa bassotaajuuksissa on taajuusvastekäyrässäkin nähtävissä selkeätä laskua. Mun oman korvaan näiden avointen eposien bassopää onkin terveemmän kuulonen ja sen myötä myös musiikkiin paremmin soveltuva. Lisäksi avoimen rakenteen myötä näiden Hocus Pro Openien yläpää soi hieman luonnollisemmin, mikä avoimille kuulokkeille kohtalaisen tyypillistä. Tuonne yläpäähän tulee avoimessa kuulokkeessa semmoinen ikään kuin luonnollisempi ja elävämpi tilan tunne, joka noista suljetuista kuulokkeista jää usein puuttumaan. Tämän myötä esimerkiksi pelissä suuntien kuuleminen on hieman helpompaa avoimilla kuulokkeilla, mutta toisaalta tämä on myös tottumiskysymys ja mäkin tunnen ihmisiä, jotka ei sitä tykkää pelata avoimilla kuulokkeilla ja kokee kuulevansa suunnat paremmin suljetuilla. Avointen kuulokkeiden kanssa tulee kuitenkin ottaa huomioon, että kaikki noi suunnan tunnistamisedut hävitetään siinä vaiheessa, jos ympäristössä on liikaa meteliä ja esimerkiksi todella äänekäs tietokone, koska noi kaikki äänet tulee vuotamaan sitten läpi sun kuulokkeisiin. Passo ja yläpää lisäksi näissä kuulokkeissa tietenkin myös tuo keskialue, joka on rinnakkain vertaillessa ja myös tästä taajuusvastekäyrästä katsottuna näissä avoimissa valitettavasti huonompi kuin suljetuissa. Eli tuolla keskialueella on selkeä kuoppa, minkä myötä tuolla on kuultavissa tiettyä onttoutta, jota ei kuitenkaan suoranaisesti välttämättä huomaa, ellei näitä kuulokkeita vertaa noihin suljettuihin malleihin tai parempiin avoimiin hifi-kuulokkeisiin. Tuo keskialueen kuoppa ei kuitenkaan ole niin iso, että se käyttökokemusta merkittävästi haittaisi, ja nämä Eposin Hocus Pro Openit onkin pelikuulokkeiden mittapuilla erittäin hyvän kuuloiset, mutta hifi-kuulokkeiden maailmassa nämä ei kuitenkaan yhtä hyvin pärjää.
Mikrofonin osalta nämä molemmat Eposi Hocus Pro, eli sekä tämä avoin että tuo suljettu, on identtiset. Äänen laadultaan nämä headsettien mittapuulla todella hyvät. Tässä äänessä on miellyttävä taajuusvaste ja mun ääni kuulostaa multa itseltäni riittävän alapäämäärän myötä, minkä lisäksi tämä on kuitenkin silti tarpeeksi erotteleva. 3,5 mm kaapelia käyttävänä tähän ääneen toki vaikuttaa jonkun verran myös se, minkälaista emolevyä tai äänikorttia sä satut käyttämään näiden kanssa. Valitettavasti tuo hyvä äänenlaadun vastapainona näillä kuulokkeet ottaa sitten kuitenkin myös jonkun verran ympäristöääniä, esimerkiksi näppäimistöäänet voi vuotaa läpi, mikäli satut hakkaamasta kohtuullisen kovaa tai sulla on vaan äänekäs näppäimistö. Mute tähän mikki on sijoitettu tänne puomiin, eli tää nostamalla ylös. Otetaan tähän loppuun sitten vielä ääniesimerkki siitä, miten noin näppäimistö ja hiiri täältä kuuluu läpi. Eposin Hocus Pro onkin sekä avoimena että suljettuna varsin pätevät pelikuulokkeet, mutta erityisesti tästä kaksikosta edukseen nousee tuo avoin malli, ensinnäkin jo siksi, että sille ei juuri pelikuulokemarkkinoilla suoraa kilpailua ole. Pelikuulokkeiden mittapuulla oikeasti laadukkaasta äänestä huolimatta, nämä molemmat Hocus Pro on väistämättä myös pienoinen pettymys tuossa 200 euron hintaluokassaan, sillä ne käyttävät yhteytenään pelkkää perinteistä 3,5 mm kaapelia, eikä tarjolla ole edes mitään valmistajan omaa ohjelmistoa niiden hallintaan, joten ne kilpailevat myös vähän hifi-kuulokkeiden markkinoilla, ja 100 ja 200 euron väliin on saatavissa paremman kuuloisia hifi-kuulokkeita myös avoimena. Toki noista hifi-kuulokkeista sitten puuttuu toi valmis mikki, mutta toisaalta headset-mäisiä ratkaisuja voi saada esimerkiksi V-Modan Boom Prolla, mikäli siihen sopivat liitännät löytyy, tai Antlionin Mod Mikillä. Mutta toki nämä vaatii sitten myös enemmän säätöä kuin valmis headsetti. Mikestä puheen ollen, se on näissä Eposi Hocus Pro-sarjalaisissa erinomainen ja selkeästi tota korkeata hintaa perustelevakin tekijä. Erinomaista on myös ennen kuulokkeiden fyysinen laaduntuntuma ja ainakin mun päähän mukavuus, ja noita käytti ihan mielellään pidempiäkin ajanjaksoja. Siitä huolimatta 200 euro hintaan näitä on vaikea ihan ehdottomasti suositella. Jos tavoitteena on kuitenkin löytää nimenomaan peliheadset eikä erilliset mikrofonit kiinnostaa, ovat Eposi Hocus Prot harkinnanarvoisia vaihtoehtoja. Tästä kaksikosta paremmin vastinetta rahoille antaa kuitenkin toi avoin malli, sillä se onnistuu myös äänenlaadulta olemaan se parempi vaihtoehto. Suljetulle mallille puolesta löytyy hyvää äänenlaadun tarjoavia kilpailijoita ja selvästi edullisempaa hintaan, joskin tuolloin tehdään tietty kompromisseja mikin laadussa ja kenties myös rakenteen laadussa. Mutta noita täytyy arvostaa todella paljon, jotta ton korkean hinnan pystyy perustelemaan. Sellainen kuulokearvio tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, niin paina ihmeessä yläpeukkua. Ja jos tällaiset suomenkieliset tekniikkaiset videot kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä tuosta alapuolelta meidän kanava. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Morjes!